Vieressäni on 15-kertainen arvokisamitalisti, yksi Suomen menestyneimmistä naisurheilijasta Marja-Liisa Kirvesniemi. Löytyykö sieltä yli 20 vuotta kestäneeltä uralta joku mieluisa muisto, tai mikä on mieluisin muisto? Niitä löytyy tietysti aika monta ja tätäkin kysymystä on esitetty tosi monta kertaa, mutta totta kai olympiakultamitali ja vaikka se ensimmäinen kultamitali 9. helmikuuta se tuli 10, niin totta kai se on se ikuinen ensimmäinen kultamitali, mutta silti minun mielimatka on se 5 perinteinen ja kyllä se niin 5 perinteisen kultamitali olympialaisista, minkä minä olen itselle asettunut sellaiseksi suurimmaksi tavoitteeksi, niin totta kai se on. Ja sitten tietysti kaikki ne hienot kokemukset ja arvokisamitalit ja menestykset, kyllähän ne on ikuisesti muistissa. Millä mielin olet seurannut nykyhiihtäjien edesottamuksia? Olen tosi tiiviisti seurannut ja se, että se mikä ihmetyttää, että miten haluaako urheilija itse, valmentajat, sponsorit, ketkä niin paljon sitä matkustelua ja kilpailua ennen arvokisoja, mikä on hirvittävä terveysriski, mitä nyt esimerkiksi näissä olympialaisten tiimoilta ne katsoo, että ensin tai tietysti olosuhteet Suomessa oli mitä oli, mutta sitten kun sitä ollaan koko ajan matkan päällä, niin minun mielestä arvokisojen jälkeen voisi kilpailla sit tosi paljon, mutta ehkä se on tämä maailmankappi ynnä muu, se vaatii nykyurheilijalta tuona, mutta onneksi ei minulta sitä vaatinut. Puhuit Lapinlahdella tänään sinnikkyydestä, harjoittelusta ja lahjakkuudesta. Mikä on viestisi nuorille huipulle tähtääville hiihtäjille tai urheilijoille ylipäätänsä? Joka tilanteessa myös terveys on numero 1 ja se, että se kuka haluaa huippu-urheilijaksi, kuten tänä iltana sanoin, niin kyllä siinä täytyy olla lahjakkuutta jo perintötekijästä alkaen ja nimenomaan se oma halu, että ei siellä, jos siellä joku vanhemmista tai valmentaja tai joku sitä painostaa, niin ei sitä kukaan tee. Että kyllä se oma halu ja tahto kehittää itseensä, niin se on se tärkein. Mitenkä tuttu paikka urheiluuraltasi on Lapinlahti tai tämä Ylä-Savo ylipäätänsä? Kävitkö kilpailemassa täällä paljon? On tämä minulle tuttu, että olen käynyt Lapinlahden kisoissa monta kertaa ja nämä Lapinlahden eliittikisat on käymättä, mutta olipa mieluinen juttu, että pääsen ensi kesänä, jos on terveenä, katsomaan näitä yleisurheilun eliittikisoja tänne. Tämä talvi oli kulunut talvi aika vähäluminen. Minkä verran ehdit hiihtämään vai hiihdätkö enää laisinkaan? Tähän minun on pakko vastata, että minä olen Suomen lumilla hiihtänyt tänä talvena yhtään, mutta olin tuossa pari viikkoa vanhemman tyttären kanssa tuolla Dulutissa Rapakon takana ja siellä oli aivan mahtava talvinen. Siellä kyllä kävin hiihtämässä perinteistä.